So, did you enjoy your break? Nautitteko tauostanne? You're all refreshed? Oletteko virkistyneitä? You're ready for another session? Ja olette valmiita seuraavan opetussessioon? Well, you're gonna get it. No, sen se saatte. Okay, let's start. Aloitetaanpa. In the first session, we shared with you who Yeshua is. Ensimmäisessä osiossa käsittelimme sitä, kuka Yeshua on. That is, he gave the Torah at Mount Sinai. Eli siis hän antoi Tooran Siinan vuorella. In the second session, we shared who you are in him. Ja toisessa osiossa käsittelimme sitä, kuka sinä olet hänessä. That is, you are the house of Jacob. Toisin sanoen, sinä olet Jaakobin huonetta. Now we're going to begin to share with you why it's important. Ja nyt käsittelemme sitä, että miksi se on tärkeää. It is so that you can be prepared for his coming. Sen takia, että voitte olla valmiita hänen tulemukseensa. When Yeshua returns, he's coming for a bride. Kun Yeshua palaa, hän tulee morsianta varten. And the bride must make herself ready. Ja morsiamen tulee valmistaa itsensä. Knowing who Yeshua is, tietäen kuka Yeshua on, loving him and keeping his commandments, rakastaen häntä ja pitäen hänen käskynsä, and you believing the covenant promises that he made to Abraham, Isaac and Jacob, ja kun te uskotte niihin liiton lupauksiin, jotka hän antoi Abrahamille, is a part of the preparation of the bride. Kaikki nämä kuuluvat morsiamen valmistukseen, valmistamiseen. So we ended last session by looking at Jeremiah chapter 31 and verse 10. Edellisen osiomme me päätimme siihen, että katsoimme Jeremian lukua 10, Jeremian lukua 30 jaetta 10. Which says, hear the word of the Lord, O ye nations, and declare it in the isles afar off. Jeremiah chapter 31, verse 10. Eli Jeremia 31 ja 10, jossa sanottiin, että... Did you say that first part? No. Hear the word of the Lord, O ye nations, and declare it in the isles afar off. Kuulkaa Herran sanat, te kansat, ilmoittakaa kaukaisissa meresaarissa ja sanokaa. He that scattered Israel will gather him. Hän, joka Israelin hajotti, on sen kokoava. The one that scattered is the one that's going to gather. Se, joka sen hajotti, on myös sen kokoava. And keep him as a shepherd does his flock. Ja on varjeleva sitä niin kuin paimen laumaansa. The one that is going to gather will do so as a shepherd. Se, joka tämän lauman kokoaa, varjelee sitä niin kuin paimen. Yeshua said in John chapter 10, verse 11 and verse 14, I am the good shepherd. Yeshua sanoi Johanneksen evankeliumissa luvussa 10, jakeessa 14, että minä olen hyvä paimen. It is the task of the Messiah to gather the exiles of Israel. Israelin kadotettujen kokoaminen on Messiaan tehtävä. In Messiah, you are of the exiles of Israel. Messiassa te kuulutte näihin Israelin kadotettuihin. The Jews are part of the exiles of Israel. Juutalaiset ovat osa Israelin kadotettuja. And so are you. Ja niin tekin. So let's see how this is a task of the Messiah. Ja katsotaanpa nyt, miten se on Messiaan tehtävä. Jeremiah chapter 23 verses 3 through 6. Jeremia 23 jakeesta 3-6. Verse 3. Ja 3. I will gather the remnant of my flock out of all the countries where I have driven them. Ja minä kokoan lampaitteni tähteet kaikista maista, joihin olen ne karkoittanut. The subject is gathering the 12 tribes back to the land. Puheen aihe siis on 12 sukukunnan kokoaminen takaisin maahansa. Verse 5. Jakeessa 5. The days come, says the Lord. Katso, päivät tulevat, sanoo Herra. That I will raise unto David a righteous branch, and a king will reign and prosper and shall execute judgment and justice in the earth. Jolloin minä herätän Daavidille vanhurskaan vesan. Hän on hallitseva kuninkaana ja menestyvä, ja hän on tekevä oikeuden ja vanhurskauden maassa. Who is this king that this verse is speaking about? Kenestä kuninkaasta tässä jakeessa puhutaan? It's Yeshua, the Messiah. Se on Yeshua, Messias. In verse 6 it says,
Ja jakeessa 6 sanotaan. In his days Judah will be saved and Israel will dwell safely. Hänen päivinänsä pelastetaan Juuda ja Israel asuu turvassa. Dwell safely from whom? Asuu turvassa keneltä? From their enemies. Vihollisiltaan. Who are their enemies? Keitä nämä viholliset ovat? Those who took them captive and treated them cruelly. Ne, jotka veivät heidät vangiksi ja kohtelivat kaltoin. In other words, Messiah will gather the exiles of Israel and they will no longer have their enemies ruling over them. Eli toisin sanoen Messias kokoaa nämä vangit ja heillä ei ole enää semmoisia, jotka kohtelevat heitä kaltoin. The end of verse 6. Ja jakeen 6 loppu. This is the name that he will be called. Ja tämä on hänen nimensä, jolla häntä kutsutaan. The Lord our righteousness. Herra on meidän vanhurskautemme. Or his name is the Lord, he is our righteousness. Tai hän on meidän Herramme ja hän on vanhurskaus. Well, Yeshua, he is our righteousness. No, Yeshuahan on meidän vanhurskautemme. So this tells you that it's the Messiah that's going to gather and unite the 12 tribes of Israel. Eli toisin sanoen tässä kerrotaan, että se on Yeshua, joka kokoaa nämä Israelin 12 heimoa. That's why Yeshua said in John chapter 10 verses 16 and 17. Siksi Yeshua sanoi Johanneksen evankeliumissa luvussa 10 jakeessa 16 ja 17. Other sheep I have not of this fold. Minulla on myös muita lampaita, jotka eivät ole tästä lammastarhasta. Them I must bring. They will hear my voice. Myös niitä minun tulee johdattaa ja ne saavat kuulla minun ääneni. He has two sheepfolds. Hänellä on 2 lammaslaumaa. And it's important that he brings the other sheepfold that is not the Jewish people. Ja on tärkeää, että hän tuo myös sen toisen lammaslauman, joka ei ole juutalainen kansa. And then he's going to take the two sheepfolds and make them one. Ja sitten hän ottaa nämä 2 lammaslaumaa ja tekee niistä yhden. And he's going to be the good shepherd over them. Ja hän on se hyvä paimen, joka sitten hoitaa niitä, kaitsee niitä. Jews or Judaism understands that the Messiah will gather and unite the 12 tribes of Israel. Juutalaiset tai juutalaisuus ymmärtää, että Messian tehtävä on koota nämä 12 heimoa. They've believed that for over 2000 years. He ovat uskoneet se jo yli 2000 vuotta. What they don't understand is that the Messiah that does this also dies on the tree. Mutta mitä he eivät ymmärrä on se, että se Messias, joka tämän tekee, myös kuolee ristinpuulla. So this is what Yeshua is explaining to the Pharisees. Ja tätä Yeshua opettaa variseuksille tai selittää. He's telling them, yes, I am the Messiah. Hän kertoo heille, että kyllä, minä olen Messias. I'm the one that gathers and unites the 12 tribes of Israel. Minä olen se, joka kokoaa Israelin 12 heimoa. But in order for me to complete that task. Mutta jotta voisin toteuttaa tuon tehtävän. Verse 17. Jakeessa 17. Therefore does my father love me because I lay down my life. Sen tähden isä minua rakastaa, koska minä annan henkeni. In order to gather and unite the 12 tribes of Israel, I need to first die on the tree. Jotta voisin koota nämä 12 Israelin heimoa, minun täytyy ensin kuolla ristinpuulla. So it is repeated in John chapter 11 verses 49 through 52. Ja tämä sama toistuu Johanneksen evankeliumissa 11 ja 49 52. In John chapter 11 verse 49 we are told about Caiaphas the high priest. Ja jakeessa 49 kerrotaan ylipappi Kaifaasta. And Caiaphas prophesied in verse 51 that Yeshua would die for that nation. Ja ylipappi Kaifas profetoi jakeessa 51, että Yeshua on kuoleva koko kansan edestä. What nation is Caiaphas prophesying that Yeshua would die for? Mistä kansasta Kaifas tässä profetoi, että Yeshua kuolee sen kansan edestä? It is the Jewish people or the house of Judah. Se on juutalainen kansa, eli Juudan huone. Then in verse 52. Sitten jakeessa 52. And not for that nation only. Eikä ainoastaan tämän kansan edestä. Caiaphas prophesied that he would die for that nation. Kaifas profetoi, että hän kuolisi kyllä tuon kansan puolesta.
That's verse 51. Se on jakeessa 51. Verse 52, and not for that nation only. Ja 52, eikä vain sen kansan edestä. Verse 52 continues. Ja 52 jatkuu. That he would gather together in one the children of God scattered abroad. Vaan myös kootakseen yhdeksi hajalla olevat Jumalan lapset. So, who are two nations that are the children of God that are scattered abroad who are to become one? Siis keitä ovat nämä Jumalan lapset, jotka ovat ympäri hajannuksissa maailmalla ja jotka Jumalan täytyy koota yhteen? That's Northern Kingdom and Southern Kingdom. Siinä on kyse pohjoisesta ja eteläisestä valtakunnasta. Northern Kingdom plus Southern Kingdom is the house of Jacob. Eteläinen ja pohjoinen valtakunta yhdessä muodostavat Jaakobin huoneen. What's the family of the Messiah? Mikä on Messian perheen nimi? The house of Jacob. Jaakobin huone. Messiah made covenant with the house of Jacob at Mount Sinai. Yeshua teki liiton Jaakobin huoneen kanssa Siinan vuorella. They broke the covenant. Mutta he rikkoivat liiton. According to the letter of the law, they deserved death. Lain kirjaimen mukaan he ansaitsevat kuoleman. Yeshua decided that he would judge according to the spirit of the law. Mutta Yeshua päätti, että hän tuomitsee lain hengen mukaan. The spirit of the law does two things. Lain henki sisältää kaksi asiaa tai tekee kaksi asiaa. Offers grace. Tarjoaa armon. And loves. Ja rakastaa. And so. Ja näin. Yeshua decided to show the highest form of Torah love. Ja näin Yeshua päätti osoittaa korkeimman, niin kuin korkeinta mahdollista Tooran mukaista rakkautta. The highest form of love is that you live your life to serve others. Korkein muoto rakkaudesta on se, että elät elämäsi palvellen toisia. So Yeshua gave his life for many. Eli Yeshua antoi oman elämänsä monien edestä. That is the highest form of Torah love. Se on korkein muoto Tooran mukaisesta rakkaudesta. And in doing so, ja näin tehdessään, he makes this offer to the house of Jacob. Hän tekee tämän tarjouksen Jaakobin huoneelle. Who by the way was his bride at Mount Sinai. Joka muuten oli hänen morsiamensa Siinain vuorella. He says if you will admit that what you did was wrong. Hän sanoi, että jos tunnustat sen, että sen mitä teit oli väärin. That you departed from my covenant. Että olet erkaantunut ja lähtenyt pois liitostani. If you repent of your sin. Jos kadut syntiäsi. I'll forgive you of your sin. Anna sinulle anteeksi syntisi. Through my shed blood. Minun vuodatetun vereni kautta. And I will renew the relationship with you. Ja minä uudistan liittoni sinun kanssasi. That's the new covenant. Siinä on uusi liitto. It's renewing the relationship. Siinä on kyse sen suhteen uudistamisesta. But my offer to renew the relationship. Mutta tarjoukseni uudistaa tämä liitto. Will cause things to be better than what they were originally. Saa aikaa sen, että asiat ovat paremmin kuin ne olivat ennen sitä. And what makes it better? Mutta mikä siitä tekee paremman? Because the renewed covenant is offered through the shedding of his blood, not the blood of bulls and goats. Koska se uudistettu liitto muodostetaan hänen vuodatetun veressä kautta, ei eläinten veren kautta. And in renewing the covenant, he gives us his Holy Spirit to live out the Torah. Ja uudistaessa tämän liiton hän antaa meille pyhä henkeensä, jotta voisimme elää Tooran kautta. And the people who were at Mount Sinai, that generation died in the wilderness. Ja se kansa, joka oli siellä Siinan erämaassa, niin he kuolivat siellä. But through Yeshua's shed blood, we're told in Hebrews chapter 12 that we are brought to Mount Zion. Mutta Yeshuan veren kautta meille kerrotaan hebrealaiskirjeen luvussa 12, että meidät tuodaan Sionin vuorelle. Mount Zion is the holy mountain of God. Sionin vuori on Jumalan pyhä vuori. Mount Zion is also Jerusalem. Sionin vuori on myös Jerusalem. And the word Jerusalem means the Lord sees peace. Ja sana Jerusalem tarkoittaa, että Herra näkee rauhan. Through Yeshua's shed blood we can complete the journey. Yeshuan
vuodatetun veren kautta me voimme niin kuin päättää tämän matkamme. We can be brought to Jerusalem. We can be brought to a place of peace. Me pääsemme Jerusalemiin, me pääsemme siihen rauhan paikkaan. A place of rest in him. Siihen paikkaan, joka on lepo hänessä. So that's what makes it better. Se tekee siitä paremman. Now the covenant at Mount Sinai was the Torah was written upon a stony heart. Se liitto Siinain vuorella oli se, että se liitto kirjoitettiin niin kuin kivisydämeen. When Yeshua renewed the covenant, the Torah gets written upon a heart of flesh. Kun Yeshua uudisti sen liiton, niin Toora kirjoitetaan lihasydämeen. So the new covenant is the completion of heart surgery. Uusi liitto on niin kuin sydänleikkauksen päätös. Where the stony heart is taken away, jossa kivinen sydän otetaan pois, and replaced with a heart of flesh. Ja tilalle laitetaan lihanen sydän. That is Ezekiel chapter 36 verses 26 and 27. Se on Hesekielin 36 jakeesta 26 ja 27. So we still have the Torah. Meillä yhä on Toora. The difference is we now have better hearts because we have his spirit within us. Eli meillä yhä on Toora, mutta se ero on siinä, että nyt meillä on hänen henkensä, joka on meidän kanssamme. That's why the book of Hebrews keeps using the word better, better, better. Siksi hebrealaiskirjeessä mainitaan jatkuvasti, että parempi, parempi. And Yeshua in dying on the tree to forgive us of our sins. Silloin kun Yeshua kuoli ristillä, jotta me saisimme syntimme anteeksi. He also dies for the purpose of gathering and uniting the 12 tribes of Israel. Hän samalla myös kuoli sen tähden, jotta nämä Israelin 12 heimoa saataisiin yhdistettyä. But the gathering and uniting of the 12 tribes of Israel is something that Yeshua accomplishes at his second coming. Mutta se niiden 12 heimon kokoaminen on jotain, minkä Yeshua toteuttaa vasta palatessaan uudelleen takaisin. So in our generation, the last 30 or 40 years, niinpä tässä sukupolvessa, eli viimeiset 30-40 vuotta. There's been a teaching of Bible prophecy within Christianity worldwide. There's been a teaching on Bible prophecy within Christianity worldwide. On ollut maailmanlaajuisesti Raamatun profetioiden opetusta kristiuskossa. But in being taught Bible prophecy, we have not been taught that the second coming of Messiah is associated with him gathering and uniting the 12 tribes of Israel. Mutta kun näitä Raamatun profetioita on opetettu, niin samalla ei ole opetettu sitä, että hänen palaamisensa takaisin liittyy siihen, että 12 Israelin heimoa yhdistetään yhteen, kootaan yhteen. That understanding only comes when you return to your Hebraic roots. Tämä ymmärrys tulee vain silloin, kun palataan takaisin hebrealaisille juurille. And this is why there were foolish virgins and wise virgins. Ja tämän takia oli tyhmiä, ymmärtämättömiä neitsyitä ja viisaita neitsyitä. The wise virgins had their lamps burning. Viisailla neitsyillä oli lampuissaan tulta ja öljyä. And I showed you earlier that the Torah is called a lamp. Ja aikaisemmin osoitin teille, että Tooraa kutsutaan myös lampuksi. And the foolish virgins had their lamps going out. Ja näillä ymmärtämättömillä neitsyillä ei ollut enää lampuissa sitä öljyä. Now the foolish virgins were believers. Nämä ymmärtämättömät neitsyt kyllä olivat uskovia. It's just that without knowledge of Torah and their Hebrew roots, they were not prepared for Messiah's second coming. Mutta kyse oli siitä, että ilman ymmärrystä näistä hebrealaisista juurista he eivät olleet valmiita Messian toista tulemusta varten. Because the major task of Messiah's second coming is gathering and uniting the 12 tribes of Israel.
koska se pääasiallinen tehtävä Messian toisella tulemisella on yhdistää nämä Israelin 12 heimoa. So I want you to understand this picture. Haluan, että ymmärrätte nyt tämän kuvan. When Israel is in exile, the nations rule over them. Silloin kun Israel on ollut karkoituksissa ympäri maailmaa, niin kansakunnat ovat hallinneet niitä. When Messiah sets up his kingdom, Israel is at the head of all nations. Silloin kun Messias asettaa valtakuntansa, niin silloin Israel on kaikkien valtakuntien johdossa. So you got that? Ymmärsittekö? When Israel's in exile, the nations rule over them. Silloin kun Israel on kadoksissa ja sekaannuksissa, niin silloin kansakunnat hallitsevat sitä. When Messiah sets up his kingdom, Israel's the head of all nations. Silloin kun Messias asettaa valtakuntansa, niin silloin Israel on kaikkien valtakuntien johdossa. So where is the transition from the nations no longer ruling over Israel to Israel ruling over the nations? How do we make that transition? Missä tämä tilanne muuttuu siitä, että valtakunnat hallitsevat Israelia, siihen, että Israel hallitsee valtakuntia? That transition period is called the tribulation. Tämä muunnosaika on se, mitä kutsutaan vaivan ajaksi. And there is an event that the nations do that brings the judgment of God upon them. Ja on tietty tapahtuma, mitä kansakunnat tekevät, mikä saa aikaa sen, että Jumalan tuomio tulee heidän ylleen. And that event is when the nations divide the land of Israel and the city of Jerusalem. Ja se tapahtuma on se, kun kansakunnat jakavat Israelin maan ja Jerusalemin. And we're told that the nations do this in a period of time called the Day of the Lord. Ja sana sanoo, että tämä nimenomainen tapahtuma tapahtuu sellaisena aikana, jota sana kutsuu nimellä Herran päivä. The Day of the Lord is a term for the tribulation period. Herran päivä on semmoinen käännekohta vaivan ajassa. So the book of Joel is written in the setting of the Day of the Lord. Joelin kirja on kirjoitettu Herran päivän kontekstissa, asiayhteydessä. So we'll read Joel chapter 1 verse 15. Luemme Joelin kirjan luvun 1 jakeen 15. And it says, alas for the day, for the day of the Lord is at hand. Siinä sanotaan, että voi sitä päivää, sillä lähellä on Herran päivä. So it's talking about the Day of the Lord. Siinä siis puhutaan Herran päivästä. Chapter 2 verses 1 and 2. Ja luvussa 2 jakeet 1 ja 2. Blow the shofar in Zion. Puhaltakaa pasuunaan Sionissa, shofariin. I want you to notice what it doesn't say. Huomatkaa, mitä siinä ei sanota. Blow the shofar and warn the nations. Puhaltakaa shofariin missä tahansa muualla. You're supposed to blow the shofar in Zion. Shofariin tulee puhaltaa Sionissa. Zion is a term for the people of the God of Israel. Sion on termi, joka kuvaa Israelin kansaa. Zion is a term for the bride of Messiah. Sion on termi, joka kuvaa Yeshuan morsianta. When the day of the Lord comes, the bride is to be awakened. Silloin kun Herran päivä tulee, niin morsiamen tulee herätä. The bride is to be warned. Morsianta tulee varoittaa. So the verse goes on to say, sound an alarm in my holy mountain. Ja jatkuu, että toitottakaa torvia minun pyhällä vuorellani. Let all the inhabitants of the land tremble, for the day of the Lord comes, it is nigh at hand. Jokainen maan asukas on vapiseva, sillä Herran päivä tulee, niin se on lähellä. So I shared those verses to share with you that the book of Joel is written in the setting of the Day of the Lord. Nämä jakeet nyt jaan teidän kanssanne, jotta tulee osoitetuksi se, että Joelin kirja liittyy Herran päivään. Now, I don't know whether my Bible's the same as yours, but on mine it's chapter 3 verse 2. Joelin kirjan luvussa 3 ja 2, jos nämä jaennumerot täsmäävät englantilaisen kanssa. It says, I will gather all nations and bring them into the valley of Jehoshaphat. I will plead with them there for my people and for my heritage Israel. Minä kokoan kaikki pakanakansat, vien ne alas Joosafatin laaksoon ja käyn siellä oikeutta niiden kanssa kansani ja perintöosani Israelin tähden.
whom they scattered among the nations and parted or divided my land. Sillä he ovat hajottaneet sen pakanakansain sekaan, ovat jakaneet minun maani. The day of the Lord is when the nations divide the land of Israel. Eli Herran päivä on silloin, kun kansakunnat jakavat Israelin. And in doing so, they tell the Jews they need to leave their homes. Ja näin tehdessä he sanovat juutalaisille, että teidän on lähettävä sieltä maasta. Verse 6. Jakeessa 6. The children of Judah and the children of Jerusalem have you sold to the Grecians that you might remove them far from their border. Four verses after what you just read. Sekä myyneet Juudan ja Jerusalemin lapsia jaavanilaisille poistaaksenne heidät kauas omalta maaltanne. So now we're going to go three more verses. Ja nyt mennään kolme jaetta eteenpäin. So when the nations divide the land of Israel, silloin kun kansakunnat jakavat Israelin maan, and tell Jews they need to leave their homes, ja sanovat juutalaisille, että heidän on lähdettävä maasta. This is what the God of Israel tells the nations. Tämä on se, mitä Israelin Jumala sanoo kansakunnille. Joel chapter 3 verse 9. Joeli 3 ja 10. Proclaim this 9. among the nations, prepare for war. Jakeessa 9. Julistakaa tämä pakanakansain seassa, alkakaa pyhä sota. You know what's going on in the Middle East right now? Tiedättekö mitä tällä hetkellä tapahtuu Lähi-idässä? Syria, Iran, they're preparing for war. Syyria ja Iran ovat ryhtymässä sotaan. And this is the same time that the Palestinians are saying the nations must recognize a Palestinian state. Ja tämä tapahtuu samaan aikaan, kun palestiinalaiset julistavat, että kansakuntien on tunnustettava palestiinalaisvaltio. Zechariah chapter 14 verse 1. Sakaria 14 ja 1. It speaks of the day of the Lord. Siellä puhutaan Herran päivästä. It says, behold, the day of the Lord comes. Siellä sanotaan, katso, Herran päivä on tuleva. And in verse 2 it says Jerusalem will be divided. It says half of the city will go into captivity. Jakeessa 2 sanotaan, että Jerusalem jaetaan ja puolet kansasta menevät joutuvat vankeuteen ja pakkosiirtolaisuuteen. So in the day of the Lord the nations will divide the land of Israel and they will divide the city of Jerusalem. Eli Herran päivänä kansakunnat jakavat Jerusalemin ja They would divide the land of Israel and they would divide the city of Jerusalem. He jakavat Israelin maan ja he jakavat Jerusalemin kaupungin. So if I'm looking out in the real world that I live in, do I see any evidence that that is being done? Kun katsotaan tällä hetkellä maailman menoa, niin onko mitään todisteita siitä, että tällaista on tapahtumassa? Yes, it's the nations wanting a Palestinian state based upon 67 borders and making East Jerusalem the capital. Kyllä vaan. On kansakunnat, jotka yrittävät saada palestinaisvaltiota aikaan perustuen 67 vuoden rajoihin, jonka pääkaupunkina olisi sitten Itä-Jerusalem. Right now there's about 192 or 193 nations that belong to the United Nations. Tällä hetkellä YK:hon kuuluu noin 192-193 maata. And right now about 130 nations of the world want to recognize a Palestinian state. Ja tällä hetkellä noin 130 valtiota haluavat tunnustaa palestiinalaisvaltion. And the truth of the matter is the following. Ja tämä on nyt se mikä on totuus tässä asiassa. Last September Mahmoud Abbas wanted the United Nations Security Council to recognize a Palestinian state. Viime syyskuussa Mahmoud Abbas yritti saada tai halusi saada, että YK:n turvallisuusneuvosto tunnustaisi palestiinalaisvaltion. Now there's 15 members on the United Nations Security Council. YK:n turvallisuusneuvostossa on 15 jäsentä. And 5 are permanent members. Ja 5 on pysyväisjäsentä. And they are Britain, France, Russia, China and the United States. Eli ne ovat Britannia, Ranska, Kiina, Yhdysvallat ja Venäjä. The 5 permanent members have veto over anything that comes before the United Nations Security Council. Ja näillä 5 maalla on veto-oikeus mihin tahansa mikä tulee tältä turvallisuusneuvostolta. Britain, France, China and Russia all support a Palestinian state with East Jerusalem as its capital.
Britannia, Ranska, Kiina ja Venäjä kaikki tukevat sitä palestiinalaisvaltiohanketta. And it was the United States in September that said, no, we're not going to recognize a Palestinian state at the Security Council. Ja tähän asti USA on se, joka on sanonut, että emme tue tätä hanketta, että palestiinalaisvaltio asetettaisiin, jonka pääkaupunkina on Itä-Jerusalem. The truth of the matter is, the United States government really does support a Palestinian state with East Jerusalem as its capital. Tällä hetkellä totuus kuitenkin on se, että Yhdysvaltain hallitus tukee tätä ajatusta palestinaisvaltiosta. When Israel wants to build Jewish homes in the West Bank and in East Jerusalem, the United States always condemns it. Aina kun juutalaiset ovat rakentamassa noita asutuksia Itä-Jerusalemissa, niin Yhdysvaltain hallitus on aina tuomitsemassa heidät. The United States does not recognize Jerusalem as the capital of Israel. Yhdysvaltain hallitus ei tunnusta Jerusalemia Israelin pääkaupunkina. Somebody from the United States that is born in Jerusalem, the United States will not acknowledge that you were born in Jerusalem, Israel. The United States will not acknowledge that someone was born in Jerusalem, Israel. Yhdysvallat ei tunnista, että joku, joka oli syntynyt, I didn't quite catch that. The United States will not recognize. Yhdysvallat ei tunnusta, että that someone was born in Jerusalem, Israel. Että joku olisi syntynyt Jerusalemissa, joka on Israelissa. They will only recognize you were born in Jerusalem. He tunnustavat vain, että on syntynyt Jerusalemissa. Not Jerusalem, Israel. Että se ei ollut Israelin Jerusalem, vaan se oli pelkkä Jerusalem. In 1996, the United States Congress passed that the embassy of the United States would be moved from Tel Aviv to Jerusalem. 96 vuonna Yhdysvaltain tuo suurlähetystö siirrettiin Tel Avivista Jerusalemiin. But the presidents of the United States don't want to do that. Mutta Yhdysvaltain presidentti ei halua tehdä tätä. So they made them say in the law that every six months the president of the United States can say for national security reasons we can't do it. Eli he saivat aikaa semmoisen lain, että 6 kuukauden välein tuo presidentti voi sanoa, että turvallisuussyistä näin ei voi tehdä. So, if in truth the United States does support a Palestinian state on 67 borders with East Jerusalem as its capital. Eli jos ihan todellisuudessa Yhdysvalta tukee palestinaisvaltiota, jonka pääkaupunkina on Itä-Jerusalem 67 vuoden rajoilla. Why did the United States say no to the Palestinian request last September? Miksi sitten Yhdysvallat sanoi ei siihen pyyntöön, jonka palestiinalaisvaltio tai Palestiina esitti viime syyskuussa? Here's the reason. Half of the Jews in the world live in the United States. Syy on se, että puolet maailman juutalaisista asuu Yhdysvalloissa. And the political party of Barack Obama is the Democratic Party. Ja Barack Obaman tuo hallituspuolue on demokraattinen puolue. And 80% of Jews in the United States vote for the Democratic Party. Ja 80% Yhdysvaltain juutalaisista äänestää demokraatteja. And the economy of the United States is not doing that well. Ja Yhdysvaltain taloudella ei mene niin kovin hyvin. And the job approval of Barack Obama is 42-45%. Ja niin kuin Obaman kannatus tällä hetkellä on 42-45%. He needs 51% to win the election. Hän tarvitsee 51% voittaakseen vaalit. He can't afford to throw away the Jewish vote. Hänellä ei ole varaa siihen, että hän heittäisi syrjään juutalaiset äänet. So for political considerations he had to say no in September. Eli poliittisista syistä hänen täytyy sanoa ei silloin syyskuussa. But we have elections in the United States the first week in November. Mutta marraskuun ensimmäisellä viikolla on vaalit Yhdysvalloissa. And a president of the United States is only allowed to serve for 2 terms. Ja Yhdysvaltain presidentillä on mahdollisuus palvella vain 2 kautta. It's my personal belief that if Barack Obama gets elected again in November, uskon henkilökohtaisesti, että jos Barack Obama valitaan uudelleen marraskuussa, he can't run for re-election again.
Hän ei voi enää luottaa uusiin vaaleihin. He don't have to worry about the Jewish vote anymore. Hän ei enää tarvitse huolehtia siitä, että äänestääkö juutalaiset häntä vai and eikö. That's when I believe you will see the United States strongly try to get a Palestinian state with East Jerusalem as its capital. Ja silloin uskon, että Yhdysvallat vahvasti yrittävät saada aikaa sen palestiinalaisvaltion. So back to Zechariah chapter 14. Ja nyt kun palataan Sakarian kirjan lukuun 14. In the day of the Lord, Herran päivänä, when the nations divide Jerusalem, silloin kun kansakunnat jakavat Jerusalemin, the consequence will be verse 3. Seuraamukset ovat jakeessa 3. Then the Lord will go forth and fight against the nations as when he fought in the day of battle. Ja Herra on lähtevä liikkeelle ja sotiva näitä pakanoita vastaan, eli kansoja vastaan, niin kuin sotimispäivänänsä taistelun päivänä. Verse 4. His feet in that day will stand upon the Mount of Olives. Jakeessa 4. Hänen jalkansa seisovat sinä päivänä Öljymäellä. When is his feet going to stand upon the Mount of Olives? Eli milloin hänen jalkansa ovat Öljymäellä? In the day of the Lord. Herran päivänä. After the nations divide Jerusalem. Sen jälkeen kun kansakunnat ovat jakaneet Jerusalemin. And after he judges the nations for doing so. Ja sen jälkeen kun hän on tuominnut kansakunnat näin tämän tekemisestä. So why does the dividing of the land of Israel and the city of Jerusalem so irritate the God of Israel? Miksi Jerusalemin ja Israelin maan jakaminen niin ärsyttää Israelin Jumalaa? It boils down to one issue. Siinä on kyse vain yhdestä asiasta. Yeshua made covenant with Abraham. Yeshua teki liiton Abrahamin kanssa. And he told Abraham these words in Genesis chapter 22. Ja hän sanoi Abrahamille nämä sanat ensimmäisen Mooseksen kirjan luvussa 22. That's the first book of Moses. Verse 16. Jakeessa 16. By myself I have sworn. Chapter 22, verse 16. Minä vannon itseni kautta. He swore by himself. Hän vannoo itsensä kautta. His integrity is on the line. Hänen niin kuin kunniansa on siinä kyseessä. He said these words by covenant. Hän sanoi nämä sanat liiton kautta. And he said, I don't lie. Ja hän sanoi, en valehtele. Now the nations are wanting to make the land that was promised to the descendants of Abraham, Isaac and Jacob. Nyt kansakunnat yrittävät tälle maalle, joka on luvattu Abrahamille, Isakille ja Jaakobille ja heidän jälkeläisille. To be a Palestinian state by international law. Asettaa palestiinalaisvaltio kansainvälisellä lailla. By wanting that policy, the nations of the world are saying, we do not acknowledge the God of Israel. Ja näin tekemällä kansakunnat tunnustavat ja julistavat, että emme tunnusta Israelin Jumalaa. His covenant promise to Abraham means nothing to us. Että hänen lupauksensa, liittolupauksensa Abrahamille tarkoittavat meillä ei yhtään mitään. Do you know what the test of the 12 spies were? Tiedättekö, mikä oli se testikoe, mikä annettiin niille 12 vakoojalle? You remember they went to spy out the land? Muistattehan, he menivät vakoomaan sitä maata. And 10 came back and said, we can't do it. Ja 10 tuli takaisin ja sanoi, että ei me pystytä siihen. You know what their test was? Tiedättekö, mikä se koe oli, joka heille annettiin? Do you believe the promise I made to Abraham, Isaac and Jacob? Uskotteko te siihen lupaukseen, jonka annoi Abrahamille? Joshua and Caleb said yes. Joshua ja Caleb sanoi, että kyllä. The ten spies said, well, no, the giants are bigger than the promise that was made to Abraham, Isaac and Jacob. Ja ne 10 muuta sanovat, että ne jättiläiset ovat suurempia kuin se lupaus, mikä annettiin Abrahamille. So there was a test. Do you believe the covenant promise? Eli siellä oli koe, uskotteko siihen liiton lupaukseen? The nations are being tested. Do you believe the covenant promise with Abraham, Isaac and Jacob? Ja kansoja testataan, uskotteko siihen lupaukseen, mikä on annettu Abrahamille, Isakille ja Jaakobille? Guess what? That's your test too. Ja arvatteko, se on teidän kokeenne myös? Okay, you believe that Yeshua is the Messiah, but do you believe the covenant promise that Yeshua made with Abraham, Isaac and Jacob? Okei, te uskotte Jeesukseen, Yeshua Messiaana, mutta uskotteko se siihen lupaukseen, jonka Yeshua teki liiton kautta Abrahamin, Isakin ja Jaakobin kanssa? Those that don't will experience the same thing as the 10 spies. They will die in the wilderness.
Ne, jotka eivät usko siihen, kokevat saman kohtalon kuin ne 10 vakoojaa. He kuolevat siellä erämaassa. Those that do, he will take to the promised land. Ja ne, jotka uskovat siihen, hän vie siihen luvattuun maahan. And that is what the great tribulation is all about. Ja siitä on kyse siinä vaivan ajassa. It says in Joel in chapter 3. Joelin kirjan luvussa 3 sanotaan. And verse 16. Jakeessa 16. It says the Lord will roar out of Zion. Että Herra karjuu Sionista. Who or what roars? A lion. Kuka karjuu tai mikä karjuu? Se on leijona. As the lion of Judah that roars, it says he will roar out of Zion. Niin kuin Juudan leijona karjuu, niin hän sanoi, että hän karjuu Sionista. You've heard all the terrible things about the great tribulation. Olette kuulleet sitä suuresta vaivan ajasta kaikenlaista hirveää. And the reason why you're so concerned is you've only heard the bad things. Ja se, miksi te olette niin vaivaantuneita siitä, on sen takia, kun olette kuulleet vain niitä pahoja asioita. You haven't heard the good thing. Ette ole kuulleet niitä hyviä asioita. The Lord will roar out of Zion. Että Herra ärjyy Sionista. So the purpose of the last 3.5 years. Sen viimeisen 3.5 vuoden tarkoitus on. All the people on the earth go through a test. Että kaikki kansakunnat käyvät tietyn kokeen läpi. Do you believe the covenant that was made with Abraham, Isaac and Jacob? Uskotteko siihen liittoon, joka tehtiin Abrahamin, Isakin ja Jaakobin kanssa? Those who do, Yeshua will fight for. Ja niiden kanssa, tai niin kuin ne, jotka uskovat siihen liittoon, niin heidän puolesta Yeshua taistelee. Those who don't, Yeshua will fight against. Ja ne, jotka eivät usko, niin heitä vastaan Yeshua taistelee. And those who do believe that promise, ja ne, jotka uskovat tuohon lupaukseen, Yeshua is going to bring to the land of Israel. Yeshua tuo siihen Israelin maahan. And when he brings his people to the land of Israel, ja kun hän tuo sen kansan sinne Israelin maahan, that is not only the Jews, but it's you and I, because we're the house of Jacob. Ja se ei ole vain juutalaiset, vaan se on myöskin sinä ja minä, koska me ollaan Jaakobin huonetta. He's going to end the exile of the 12 tribes of Israel. Ja hän päättää tuo päätöksen silloin sen niiden 12 sukukunnan hajannuksen. And the Bible describes that when he does this. Ja Raamattu kuvailee, että silloin kun hän tekee näin. In Jeremiah chapter 16 verses 14 through 16. Jeremia 16 ja jakeista 14-16. That after Yeshua sets his feet down on the Mount of Olives. Sen jälkeen kun Yeshua asettaa jalkansa Öljymäelle. And we celebrate the first Passover in the kingdom. Ja vietämme ensimmäistä pääsiäistä siellä valtakunnassa. That Passover will not be remembering the children of Israel coming out of Egypt. Siinä pääsiäisessä ei ole enää kyse siitä, että muisteltaisiin sitä ensimmäistä pääsiäistä, joka oli kun Israel lähti Egyptistä. That Passover will be remembering how he brought his people from all the nations during the great tribulation back to the land. Vaan siinä muistellaan sitä, kuinka hän toi kaikki niin kuin Israelin lapset kansakunnista takaisin siihen maahan vaivan aikana. Because the miracles that he performed in coming out of Egypt. Koska ne ihmeet, joita hän teki silloin, kun hän toi Israelin Egyptistä. That was too small and too minor. We don't really have to talk about it. It's too small. Ne oli liian pikkuisia ihmeitä, ei niistä kannata puhua. We're going to talk about the big miracles that he did. Me puhutaan niistä isoista ihmeistä, joita hän teki. How he brought his people from all over the world during the great tribulation. Kuinka hän toi kaikki niin kuin nämä Israelin lapset ympäri kaikista kansakunnista. And you're going to be there in the kingdom. Ja sinä olet siellä kuningaskunnassa, valtakunnassa. And you're going to get to tell your story. Ja sä saat kertoa oman tarinasi. To the people that's born in the kingdom that didn't live to see it. Niille ihmisille, jotka syntyvät siellä valtakunnassa, eivätkään nähneet sitä henkilökohtaisesti. And so it's through this event that Messiah will be glorified. Ja tämän tapahtuman kautta Messias tulee korotetuksi. This is the event that will cause the 12 tribes to acknowledge that he's the Messiah and to make him their head.
Ja tämän tapahtuman seurauksena nämä 12 sukukuntaa tunnustavat Messiaan ja asettavat hänet hallitsemaan. This is the event that caused the Jews in Israel to say, Baruch Abba B'Shem Adonai, blessed is he who comes in the name of the Lord. Ja tämän tapahtuman seurauksena nämä 12 sukukuntaa sanomat Baruch Adon, tämän sanat sekaisin, että kiitetty olkoon hän, joka tulee Herran nimessä. And this is what, and this is the prayer that Messiah prayed in John chapter 17 verse 21. Ja tämä on se rukous, jonka Jeesus rukoili Johanneksen evankeliumissa lukuvussa 17. I pray that they may be one. Että he yhtä olisivat. They pray that who's one? Että ketkä olisivat that yhtä, the 12 tribes of Israel are united. Että ne 12 Israelin heimoa yhdistyisivät. And then at the end of the verse, ja that the world would believe that you've sent me. Että jakeessa 21 lopussa, että maailma uskoisi, että sinä olet minut lähettänyt. What's got to cause the world to believe that Yeshua was sent by the Father? Mikä saisi maailman uskomaan sen, että Yeshua on isänsä lähettämä? When he gathers his people during the last 3.5 years by signs, wonders and miracles. Kun hän kokoaa 12 heimoa sen 3.5 viimeisen vuoden aikana siitä vaivan ajasta ihmeiden ja merkkien kautta. Now, do you remember how he did it in Egypt? Muistattehan miten hän teki sen Egyptissä? The people that lived in Goshen, they didn't experience the plagues as the rest of Egypt. Ne ihmiset, jotka elivät siellä Goshenin maassa, eivät kokeneet niitä samoja vitsauksia kuin muualla siellä Egyptin maassa. That's how it'll be during the great tribulation. Näin käy myös silloin vaivan aikana. The plagues will come upon the earth. Niitä vitsauksia tulee ympäri maahan. But the people that Yeshua is taking back to the land, those plagues will not come upon them. Että ne vitsaukset eivät kohtaa niitä ihmisiä, jotka Yeshua vie takaisin sinne maahan. Then we'll see the fulfillment of Psalm 91. Silloin näemme psalmin 91 täyttymyksen. That 1,000 will die here and 10,000 there, but no plague will come nigh your dwelling. Että 1,000 kuolee tuolla ja 10,000 tuolla, mutta mikään vitsaus ei kohtaa minua. And that is also the moment of time when we will see Isaiah chapter 66 and verse 14. Ja se on myös se ajankohta, johon sijoittuu Jesaja 66 ja 14. Where it says, jossa sanotaan, when you see this, it's speaking about the birth of Zion. Puhutaan siis Sionin syntymisestä. Te näette sen. Your heart will rejoice and your bones will flourish like an herb. Ja teidän sydämenne iloitsee ja teidän luunne virkistyvät kuin vihantaruoho. Look at this. Katsokaa tätä. The hand of the Lord will be known to his servants. Ja Herran käsi tulee tunnetuksi heidän palvelijoissansa. And his indignation toward his enemies. Ja mutta vihollistensa hän antaa tuntea vihansa. God's making a distinction between those who serve him and those who don't. Herra erottelee ne, jotka palvelevat häntä ja ne, jotka eivät palvele when häntä. When does he make that distinction so the world witnesses it? Milloin hän tekee sen erotuksen niin, että koko maailma saa sen nähdä? During the great tribulation. Sen ahdistuksen aikana. So would you like to know further details about how he's going to do this? Haluatteko tietää tarkemmin, miten hän sen tekee? You're going to have to come back tonight after we take our dinner break. Täytyy tulla takaisin sitten tänä iltana, kun tullaan takaisin tuolta tauolta. So now we are going to take our dinner break, and what time are we coming back? 6 p.m. Tell. Eli nyt otetaan tässä tauko ja palataan asiaan sitten 6 aikaa, kello 6. Ja jos haluatte jalotella, niin voitte jalotella mennä jonnekin, tai täällä on sitten antero tanssittaa hebrealaisia tansseja. Puolen tunnin taukoja sitten. Tradition is certainly
And the bridegroom is they are already preparing for the wedding. And the virgins are friends of the bride. And they are given some money so that they can buy oil and better, and they are shouting. And according to tradition, some of them buy food or something, but some they buy something else. And when it is shouted that the bridegroom is coming, those virgins are supposed to be ready for lights. In the custom, there are friends of the bridegroom. But they're not the virgin. John chapter 3. John said that he was a friend of the bridegroom. You have a son at the head of the Verse 28. You yourselves bear witness that I said, I am not the Messiah, I am sent before you. He that has the bride is the bridegroom. But the friend of the bridegroom who stands to hear him rejoices greatly because of the bridegroom's voice. This my joy is fulfilled. So the friend of the bridegroom are also called two witnesses. And the biblical friends of the bridegroom are Moses. And in Yeshua's first coming, Yeshua said that John was the spirit and power of Elijah. So the friend of the bridegroom at Yeshua's second coming is the ministry of Elijah and the spirit of Elijah that prepares the bride for wedding. So that's the job of Elijah. Okay, so there is the friends of the bridegroom as a part of the custom. But that's Elijah, that's not the temple. The ten virgins